Nummipusula on länsi-uusimaalainen kasvukunta. Kunta on houkutellut erityisesti pääkaupunkiseudun asukkaita muuttamaan luonnon kauniiseen ja hyvien palveluiden kuntaan. Nummipusulasta pääsee tosi mallikkaasti ja helposti niin pääkaupunkiseudulle kuin sitten länteen Salokaupunkiin. www.nummipusula.fi tarjoaa monipuoliset ja helposti tietoa tarjoavat kunnan kotisivut. Kunnan kotisivulta löytyy peruskoulutuksesta eli kouluista ja myös varhaiskasvatuksesta eli päiväkodista helposti tietoa. www.tilaunelmille.fi tarjoaa uusille kuntalaisille mahdollisuuden tarkastella Nummipusulan kuntaa monipuolisesti. Tämän lisäksi www.tilaunelmille.fi-sivulta pystyy ottamaan kuntaan yhteyttä, mikäli kunnan tontit tai kunta ylipäätänsä kiinnostaa. Kunnan tontteja pystyy varaamaan olemalla yhteyteen kuntaan kertomalla, että olen kiinnostunut tästä tontista ja lähettämällä esimerkiksi siitä sähköpostin. Tämän jälkeen kunta varaa tontin varaajalle ja lähettää tontin varaajalle virallisen tontin ostoanomuksen. Tontin ostoanomus tulee lähettää takaisin kuntaan noin viikon sisällä. Kaupantekotilaisuus tontin varaamisesta pyritään järjestämään noin kuukauden sisällä. Vasta tontin ostotilaisuudessa raha vaihtaa omistajaa samalla kun kunta luovuttaa tontin ostajalle. Tontin ostajalla on kunnan tontin myyntitilaisuuden jälkeen 3 vuotta aikaa rakentaa elämänsä talo siihen pisteeseen, että se on käyttöönottotarkastuksen läpäissyt. Olipa hyvä, että saatiin tontti täältä Nummipusulasta. Niin ja edullisesti.